Tervetuloa uuden KX Studio-jakson pariin. Nyt ollaan tässäkin ohjelmasarjassa jo päästy jaksoon numero 2. Edellisessä jaksossa käsiteltiin laajemmalti tätä koko Overland kautta maastoautovaellusharrastusta. Ja yksi juttu, mitä meiltä kysellään aina silloin tällöin YouTuben kommenttikentässä on, että minkälaista navigointi-applikaatiota, ohjelmaa me käytetään ja kuinka me etukäteen suunnitellaan noita meidän reissuja just sillä applikaatiolla, mitä käytetään, niin voitaisiin nyt tässä jaksossa KX Studio paneutua nyt siihen aiheeseen ja koitetaan saada siitä mahdollisimman kattava tulos nyt sitten niin, että ehkä kenties voitte tekin päättää, että onko tämä just se applikaatio teille vai ei. Applikaatio, mihin me ollaan päädytty, mitä ollaan käytetty itse asiassa ihan alusta asti, on Gaia GPS. Ja minkä takia me sitten Gaiaan päädyttiin silloin alun perin, niin katsottiin vähän, että minkälaisia applikaatioita on tänne meidän alueelle maailmaa ylipäätään saatavilla. Ja vähän kyseltiin kanssa sitten muilta harrastajilta, että mitä käytetään. Ja toi Gaia GPS nousi aika lailla sieltä sitten esille, että on ollut niin kuin kätevä just nimenomaan reittisuunnitteluun etukäteen ja hyvin toiminnallinen sitten itse asiassa niin kuin reissussa. Eli siinä muutamia pointteja ja ei me ole kyllä toisaalta sitten jääty harmittelemaankaan sitä, että olisiko pitänyt ottaa joku toinen, ei olla edes niin kuin itse asiassa kokeiltu mitään muuta applikaatiota tähän asiaan, muuta kuin Gaiaa nyt sitten ollaan käytetty ja sen kanssa ollaan pärjätty ihan tosi hyvin. Muutama pointti siitä tietenkin, mikä pitää ottaa huomioon on, että siinä pitää olla sitten maksullinen jäsenyys, että saat ladattua offline-karttoja ja muita toiminnallisuuksia saada siitä applikaatiosta irti, että se toimii kaikkein parhaiten sitten tuolla, kun ollaan reissuissa ja muuta. Ei välttämättä aina ole sellaista paikkaa, missä on puhelinverkot hyvät niin, että saisi päivitettyä karttapohjaa sitä lennosta, vaan offline-kartat pitää olla ja Gaiassa ne tulee sen maksumuurin takaa, mutta jäsenyys ei ole kuin parikymppiä vuodessa. Gaia GPS, me ollaan käytetty sitä ja voitaisiin katsoa seuraavaksi sitten hieman, tai oikeastaan, että millä laitteilla me pääsääntöisesti Gaiaa käytetään. Tosi hyvä laite siihen on luonnollisesti tabletti. Tän saa autossa, monenlaisia telineitä löytyy markkinoilta, saat sen laitettua kivasti siihen niin kuin itsellesi näkyville, kun ajelet tuolla. Ja totta kai iso ruutu helpottaa hirveän paljon sitä reitin seuraamista ja sitten sitä ympäristön selaamista myös siinä sitten niin kuin lennosta, kun reitillä ajellaan. Puhelimeen luonnollisesti saatavilla myös. On taas sitten omat hyötyt, kun puhelimella tekee verrattuna vaikka tablettiin sitten, että helposti kulkee sitten se sun taskussa koko ajan mukana se applikaatio ihan päivittäisessä elämässä. Siitä voi olla jotain iloa. Ja sitten tietenkin kolmantena laitteena sitten ihan tietokoneella, eli niin kuin selainpohjaisesti. Selaimella sitä on tosi kätevä käyttää, varsinkin siihen niin kuin reittisuunnitteluun ennen reissua, koska vaan hiirellä ja kursorilla sen niin kuin karttapohjan operointi on hieman ehkä kätevämpää kuin sitten niin kuin kosketusnäyttöjen kautta. Toki se sieltä hoituu ja tosi paljon ollaan silläkin tehty, mutta myös sen niin kuin kokemus siitä selainpohjaisesta käytöstä niin on tosi paljon ehkä miellyttävämpi kuin sitten suoraan tuosta kosketusnäytön kautta. Isolla kosketusnäytöllä se on tosi kätevää sitten siellä niin kuin reissussa. Pikkusen muokkailla sitä reittiä, jos on tarvetta niin kuin lennosta. Katsotaan, että ollaan suunniteltu joku reitti, mistä ajetaan, ja yhtäkkiä se onkin sellainen, että ei siitä sitten todellisuudessa olekaan pääsyä. Niin sitten katsoa sieltä se seuraava korvaava reitti, kenties piirtää se valmiiksi siihen karttapohjaan lennosta ja sitten lähteä taas seuraamaan sitä jälkeä. Muutamia juttuja voitaisiin katsoa noista ominaisuuksista, miten tämä toimii perusluontoisesti. Ylärivillä näkyy kustomoitava paneeli, josta pystyt itsellesi tärkeimmät kohdat laittamaan, niin kuin nostamaan esille.
nopeuden, esimerkiksi korkeuskäyrän, tai korkeusarvo, kuinka korkealla merenpinnasta olet. Esimerkiksi meillä on auringon nousu- ja laskuajat myös tosi kätevä täällä päin maailmaa, missä vuoden ajasta riippuen niin valoisan aika on joko tosi pitkä tai tosi lyhyt, niin pystyt pikkusen silläkin mittaroimaan sitä sun käytettävissä olevaa aikaa reissuilla. Sitten muutamia juttuja muuta tosi laajalla skaalalla pystyt valikoimaan, että mitä täältä löytyy kaiken maailman. Yksi hyvä, mitä on myös käytetty tosi paljon, on, että kuinka pitkään on käytännössä oltu liikkeellä. Siitä lähtee käytännössä silloin, kun GPS paikantaa sua eri paikkaan aamusta alkaen, kun liikkeelle lähdetään, niin siitä lähtee kello käyntiin, mutta kello myös pysähtyy, sitten kun se pysähtyy toi auto, ollaan tietyn aikaa ollut paikallaan, niin se ei enää sitä tallenna ja sitten taas eteenpäin, niin jos on joku tiukka aikatauluinen homma, niin pystyt vähän katsomaan sitten, että kuinka paljon siitä päivästä on sitten käytetty siihen siirtymiseen ja kuinka paljon ollaan oltu jossain parkissa sitten tai muuta, jos sillä tiedolla nyt on väliä, mutta ihan hyvä ominaisuus sekin meidän mielestä ja sitä ollaan hyödynnetty noilla reissuilla. Näytön sivusta tai niin kuin ruudun sivusta tänne on asennoitu peruskäyttöpainikkeet, nuolella saadaan paikannettua oma sijainti ja käännettyä karttapohjakin sillä päin, että se osoittaa aina käytännössä siihen, mihinkä sun laite osoittaa. Eli karttapohja kääntyy sun mukana sitä mukaan, kun laitetta pyöritetään. Toisinaan on ollut hyvä ja toisinaan se vaatii taas tosi paljon sitten kaistaa, että se voi vähän, jos ei ole hyvä niin kuin offline-kartta ladattuna valmiiksi, niin silloin tämä voi sitten niin kuin käyttöliittymä hieman jumittaa, koska sen pitää koko ajan päivittää tuota karttapohjaa sitä mukaan, kun edes pikkusenkin niin kuin auto kääntyy tai näin. Toisaalta pystyt taas lukitsemaan sitten näkymän pelkästään pohjoiseen tuolta kompassin kuvasta sitten toisesta kulmasta, oikeasta yläkulmasta. Niin nyt karttapohja on semmoinen perusmuotoinen maastokarttapohja, eli aina ikään kuin pohjoiseen ja sitten vaan nuoli kääntyy, nyt mihin suuntaan sitten itse osoittaa. Sitten löytyy layerit. Tämä oli yksi syy kanssa, minkä takia Gaijaan päädyttiin, kun tänne pystyy tosi helposti lisäämään tätä niin kuin käytettävissä olevaa karttadataa. Me ollaan lisätty Googlen karttapohjista tosi paljon eri layereita ja myös sitten ihan maanmittauslaitoksen perusmaastokartta lisätty tänne ja niiden välillä sitten seikkailu tosi helppoa. Eniten on käytössä satelliittikuvat tai kautta ilmakuvat ja sitten ihan perus Gaian toi oma karttapohja, mikä tässä nyt paistaa koko ajan. Se on ollut hyvä ja selkeä karttapohja seurata reissuilla, mutta jos haluaa, niin sitten saa ihan tällaisen perusmuotoisen maastokarttapohjan valkealla pohjalla, mikä on sitten ihan hyvä myös siinä mielessä, että näinhän suomalaiseen maastokarttapohjaan on tallennettu ihan kaikki laavupaikat ja muut vastaavat sellaiset, mitä ei välttämättä sitten noissa muissa karttapohjissa sitten ole. Eli tosi hyödyllinen myös ladata tämä laitteeseen mukaan, niin aina sitten kun päivän päätteeksi aletaan sitä leiriä etsimään, niin nähdään nopeasti, että missä saattaisi olla hyviä leiripaikkoja tiedossa. Ja tietenkin yksi pointti on sitten myös, niin kuin näkyy kiinteistöt. Eli jos ollaan jossain ihan umpimähkää ja sitten katsotaan, että joku tie menee tuosta läpi, että voitaisiko ajaa siitä, niin nähdään hyvin nopeasti täältä, että tie menee joidenkin rakennusten pihan poikki esimerkiksi. Niin sehän nyt koitetaan vastuullisesti tätä harrastusta harrastaa, niin ei ajella sinne muiden pihojen poikki sitten niin kuin mielellään. Et jos sitä pystytään jotenkin välttämään, niin tosi hyvä ominaisuus on se, että näet, missä on jonkun talo. Ja näin edelleen. No siinä olisi nyt nopeasti käytänyt läpi nuo perustyökalut, mitä löytyy tästä ohjelmasta. Yksi hyvä ominaisuus myös Gaijassa näiden muiden edellä mainittujen lisäksi on se, että kun sä teet reittiä ja sä oot useammalla laitteella kirjautunut siihen, niin kuin useammalla
laitteella kirjautunut siihen samaan tiliin, niin joko se ennalta tehty reitti tai sitten se just tallennettu reitti ajellessasi tallentuu pilveen ja sitä kautta sitten, kun sun muut laitteet on myös yhteydessä siihen verkkoon, niin tallentuu automaattisesti ikään kuin synkroituu laitteiden välillä. Eli jos mekin kun 2 autolla ollaan liikkeellä, toisessa on tabletti ja toisessa on vaikka puhelin, niin lennosta pystyy tekemään muutoksia ja se on sitten toiselle nähtävillä sitten saman tien. Sillä ehdolla, että tietysti puhelinverkkoa löytyy, että päivitys onnistuu, mutta sen verran nyt monestikin kuitenkin sitä on saatavilla. Ihan kätevä ominaisuus. No voitaisiin katsoa sitten seuraavaksi, että kuinka me tätä niin kuin applikaatiota käytetään itse. Eli luonnollisesti iso osa sitä käyttöä on vaan sitten niin kuin seurata sitä ennalta määrättyä reittiä, mitkä olet aikaisemmin suunnitellut tänne, mutta miten se reitin suunnittelu tapahtuu sitten niin kuin ennen reissua. Eli reitin suunnittelu Gaiassa on myös tosi intuitiivista ja helppoa, ja varsinkin sitten kosketusnäytöllä tosi näppärää tehdä sillä niin kuin lennosta, mutta kuten sanoin aikaisemmin, niin selaimella sitten vielä ehkä näppärämpää. Mutta nyt kun on tabletti tässä näin, niin katsotaan kuinka se täältä käy. Eli alakulmasta löytyy plussa, sieltä löytyy tämä reittikuvake, painetaan siitä, ja nyt meillä on sitten alkupiste olemassa, ja tavallaan otetaan ulospäin tuota karttakuvaa, painetaan seuraava piste esimerkiksi, ja sitten ohjelma automaattisesti hakee käytettävissä olevat tiet, mitä pitkin päästään tänne seuraavaan pisteeseen, ja jos nyt sitten sanotaan näin, että reitti koostuu enemmän isommista teistä, niin sä pystyt tosi nopeasti kattamaan tosi ison alueen, koska on niin kuin isoja teitä, tiepohjia käytettäväksi suoraan, mitä ohjelma pystyy nopeasti laskemaan tuosta noin. Sitten kun aletaan tekemään reittiä jonnekin niin kuin syrjäiseen maastoon, niin voi olla, että joutuu tekemään niin kuin pienempiä pätkiä ja todennäköisesti joutuukin tekemään pienimpiä pätkiä kerrallaan sitä reittiä, koska aina ei automaattisesti tuo hakeudu siihen sun haluamallesi reitille ja voi olla, että sitä joutuu sitten manipuloimaan. Mutta jos reittisi pitää sisällään siirtymiä isompia teitä, niin käytännössä ollaan asetettu nyt nuo alkupisteet, niin vaikka tästä meiltä Jyväskylästä, jos haluttaisiin mennä vaikka Konnevedelle, niin ohjelma näytti saman tien meille ja hyödyntäen tuota suorinta isompaa tietä. Eli tuolla tavalla pystyy tekemään reittejä. Toisaalta, jos mennään sitten jonnekin pienemmille teille, niin silloin on tehtävä väkisin pienemmissä erissä näitä viivoja. Ja sitten lopuksi sulla on reitti valmiina, save, annat jonkun nimen ja sitten se on täällä sulla näkyvissä. Ja sitä sitten seuraamaan. Nämähän kaikki tallentuu tallennuskansioon, löytyy tuolta sivusta, saved. Ja meillä on täällä tosi paljon kaikkea tuleviakin reissuja ja tehtyjä reissuja. Täältä sitten löytyy toi äskenkin esimerkinomaisesti tehty reitti. Eli käyttäminen ennen reissua tosi helppoa ja kätevää. Ja sitten itse reissussa, kun esimerkiksi meilläkin on ollut nyt nuo parit viime reissut ihan agendalla, että kartoitetaan Suomen itäisin tie, mitä pystyy yhtäjaksoisesti kulkemaan Suomenlahdelta ihan tuonne niin kuin pohjoisimpaan osaan Suomea, niin että me pystytään todentamaan reitti, että se oikeasti on myös ajettavissa oleva, eikä pelkästään vaan, että karttapohjalta siitä joku juntu meni, niin voidaan näiden edellä mainittujen työkalujen lisäksi myös lennosta käyttää record-ominaisuutta, eli tallennetaan reittiä sitä mukaan, kun sitä edetään. Ja sillä tavalla meillä on 2 erillistä reittiä piirrettynä tallennuskansioon. On se ennalta määrätty, piirretty ja sitten se tallennettu. Ja jos ne poikkeaa toisistaan, niin sitten vaan päivittää sitä ennalta määrättyä tai jättää sen toisen tallennetun sitten siksi niin kuin
pääreitiksi tai pääkartaksi tulevaisuutta varten. Meillähän on ollut tässä nyt ajatuksena myös julkaista noita reittejä, mitä ollaan nyt ajettu, niin meidän tapauksessahan nyt täytyy sitten puhtaaksi piirtää noin, eli siellä oli tosi paljon muutoksia aina aika ajoin siihen, mitä aikaisemmin oltiin suunniteltu, niin ne reitit ei sellaisenaan toteutunut, vaan tosi paljon tuli tarvetta säätää matka-aikana. No sitten ollaan tallennettu, tai siis päästään meidän maaliin, finish track, lopetetaan toi ja taas kerran tarjoaa meille mahdollisuuden nimetä toi ja tallennuslokaatiot erikseen ja sitten save. Nyt meillä on siellä ajettu reitti tallessa. Eli Gaia on meille valikoitunut niin kuin päänavigointiohjelmaksi nyt sitten. Ja kun me suunnitellaan reittiä, niin toki siellä on myös muita sillä hetkellä käytössä olevia työkaluja, eli maanmittauslaitoksen maastokartta, sitten ihan Googlen kartastot ja satelliittikuvat, ja jos jostain muualta vielä löytyy maanmittauslaitoksen kartoissa on myös ilmakuvat, lentokoneella otetut ilmakuvat tai näin edespäin käytettävissä, niin ikään kuin niiden eri alustojen kombinaatio on sitten se, kun sitä reittiä tehdään, että jossain palvelussa on parempi niin kuin tieto tästä tietystä alueesta taas toisesta alueesta ja sitten tiedot yhdistämällä. Se nyt on vähän semmoista salapoliisityötä osittain välillä, että onko tuolla oikeasti joku reitti, mikä menee vai ei. Mutta se ennakkosuunnittelu kannattaa tehdä hyödyntäen myös monia muita karttapohjia ja valokuvia tai satelliittikuvia, että saa mahdollisimman hyvän näkymän siitä reitistä, mitä olet suunnittelemassa just sillä hetkellä. Kaiken kaikkiaan nyt sitten Gaia on ollut meidän mielestä tosi hyvä työkalu overlanding kautta maastoauto vaeltamiseen. Ominaisuudet on hyvät, käyttöliittymä on selkeä, pienelläkin käyttökokemuksella saa niin kuin täyden teho irti tuosta ohjelmistosta saman tien, eikä tarvitse pitkää niin kuin oppimiskäyrää käydä läpi tämän kanssa siinä mielessä. Riittävän kustomoitavissa oleva kaikkien niin kuin saatavilla olevien infojen mukaan ja kaiken kaikkiaan vähän niin kuin napakka paketti. Suosittelen tätä, tai suositellaan tätä myös muille. On laajalti jo käytössä, varsinkin Euroopassa, myös Yhdysvalloissa on. Ja näitä teidän omia reittejä, mitä tänne piirrätte, niin pystytte myös julkaisemaan täällä sillä tavalla, että ne olisi sitten muille löydettävissä. Täällähän on ominaisuutena search ja sitä kautta, no nyt ei ole internetyhteyttä meillä täällä, mutta täältä pystyisit filtteröimään tietyn aktiviteetin mukaan, onko se sitten hiking, offroading tai täältähän löytyy myös overlanding tai muut, niin jos tänne on käyttäjä ladannut reitin ja nimennyt sen, sä pystyt hakemaan sitä reittiä ja lähteä suorittamaan vaan sitä. Eli tosi kätevää myös niin päin, jakaa muille harrastajille. Ja totta kai sä pystyt tänne lataamaan GPX-tiedostona myös sitten jostain muusta lokaatiosta ladatun karttapohjan tai mitä vaan tietoa. Meillä on tosi paljon myös laavupaikkoja tänne ladattuna, ne on GPX-nä ihan vaan pointteja kartalla. Niin siinä mielessä kustomoitavuutta löytyy, käytettävyyttä löytyy, miellyttävä ohjelma kaiken kaikkiaan. Siinä on varmaan tämä KX Studio-jakso tämän Gaia-esittelyn osalta. Toivottavasti saitte tästä seikkaperäisestä selostuksesta jotain irti. Jäi jonkinlainen maku ohjelmasta, että voisiko sopia omaan käyttöön. Tykkää videosta tai jos tykkäsit videosta, peukku ylös, kommentoi alle, minkälaista sisältöä, kenties tämmöisiä esittelytyyppisiä juttuja haluaisit jatkossa tällä ohjelmasarjalla nähdä. Ja tilaa kanava ja kerro kaverille. Sillä tavalla saadaan jaettua tätä harrastuksen hienoutta myös laajemmalle skaalalle ja ihmisiä mukaan entisestään jo mahtavaa suomalaiseen Overland-yhteisöön.
Mulla ei muuta. Seuraavassa jaksossa jatketaan.